eka ja ykkakko ne. Rokasen ympäri joulupuun firman pikkujouluissa. Mamo on lähtenyt eteiseen hake joulupukkia. IT-osaston virtanen boolimalli hankimpussa. Kahta huomaa rusinat pöydän joululimpussa. Rantalliksi pannaan edes kerran vuodessa. Aika kuluu rantoisasti firman piikkiin juodessa. Rokaten ympäri joulupuun, tää on juhla aikuisten. Vai jos olisi meillä pikkujoulu ainainen? Taitaa mennä virtasella tunteisiin. Mistelillä koettaa saada sihteeriköt kiipeliin. Rokaten ympäri joulupuun, tää on juhla aikuisten. Voi jos olisi meillä pikkujoulu ainainen.